No niin, hyvät kollegat, hyvät ystävät, tervetuloa Lightning Talksiin! 5 minuuttia annetaan sitten nämä superälykkäille puhujille sitten esittelemään omaa ratkaisunsa. Aloitamme mahtavalla, hienolla, ainutlaatuisella, eikö niin, sitten suomalaisella firmalla nimeltään Analytics Cloud. Ja otsikko on uusia liiketoimintaa, hyötyjä nopeasti Analytics Cloudin palvelulla. Ja meillä on palvelujohtaja Janne Tomperi. Tervetuloa! Anna tulla 5 minuuttia. Kiitos, kiitos. Hyvää huomenta kaikille sinne kahvin ääreen. Ja tosiaan me tarjoamme uusia liiketoimintahyötyjä nopeasti Analytics Cloudin palvelussa. Okei, mennään eteenpäin. Eli aika tuttu kalvo ehkä useimmille täällä, eli perinteinen tapa toimia ei välttämättä toimi tässä nykyhetkessä analyyttisessä maailmassa. On paljon sellaisia esimerkiksi suorituskykyongelmia, joita perinteinen tietovarastointi ei tai tukee nimenomaan. Ja aikaa, rahaa, aika siihen, että pitää analysoida ja tehdä päätös, niin liiketoiminnalla ei ole kovin paljon aikaa odottaa. Ja sitten tietysti, että toki tarvitaan hyvää laadukasta dataa, mutta myös sellaista, että sen päälle voi tehdä liiketoimintapäätöksiä. Ja toki tämä uusi aika vaatii uusia resursseja tai osaamista. Enää ei riitä välttämättä tietovarastointiosaaminen. Tulee olla myös osaamista analytiikasta. Okei, mitä me ajattelemme toisin tämän asian? Eli perinteinen tapa on toi kuin ajaisi käärmettä pussiin. Eli kiemurrellaan, kaarellaan. Meillä on monia vaiheita siinä. On isoja vaiheita. Esimerkiksi neuvotteluihin saattaa mennä pitkän aikaa. Ja sitten vasta kun päästään hankkimaan, niin ostetaan laitteet, investoidaan niihin ja lähdetään vasta hakemaan resursseja sille tekemiselle. Jossain vaiheessa ollaan sitten kohdassa 16 lopussa. Aikaa on saattanut mennä jopa puoli vuotta. No, uusi tapa toimia on tämä meidän tapa toimia, eli jutellaan vähän niistä liiketoimintavaatimuksista. Ei rajata niitä tosi tiukkaan, vaan lähdetään suoraan kokeilemaan meidän palvelualustalla, miltä se analytiikka näyttää teidän datalla. Ja data saa olla niin paljon kuin haluaa sinne asettaa tai laittaa. Tässä on muutamia meidän asiakkaiden jo kokemia hyötyjä tältä alkukeväältä ja viime syksyltä. Eli on löydetty esimerkiksi ihan laatuvirheitä isosta tietomäärästä, jota ei päivittäisessä toiminnassa käytetä ollenkaan. Ja oikeastaan ne laatuvirheet on ollut sellaisia, että ne on jo ulkopuolisessa tai ulkoisessa palvelussa käytössä se data. Ja se on ollut mahdollista. Me teimme tuon yhdessä työpajapäivässä ja me valmistelimme meidän palvelumallin niin 2 päivää tuohon vasemmanpuoleiseen asiakaskeisiin. Ja sitten tuossa keskellä on muutama laatikko, eli jo ihan suorituskykymielessä niin pystytään tarjoamaan, tai siis tarjoamme useampi 100-kertaisen suorituskyvyn esimerkiksi analyyttisessä kyselyssä. No, oikeastaan niin mä luin tuommoista asiakaslehteä viime viikonloppuun, moni varmaan muukin lukenut, bussiyhtiöstä Helsingissä, joka käyttää big dataa bussien kuljettajien jarrutuksia seuraamiseen YMS. Ja siellä oli yksi aika mun mielestä kultainen neuvo, eli kun he lähtivät siihen projektiin, niin ei ollut tiedossa, että mihin sitä dataa, kaikkia dataa, mitä kerätään, niin voisi käyttää. Eli
kerätkää paljon dataa, vaikka sille ei ole vielä käyttökohdetta tai mittaria. Ja meilläkin se on niin firman mottona pelitermeillä, eli kaikki sisään ja insightti ulos. Ja pitkälti tätähän se nykypäivänä on.